Erittäin mukavaa lauantai-iltapäivää kaikille arvoille ja rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Jahas, pitäisköhän se pikkuisen kopaasta, että minkälaisella tuulella menin sanoa, että eka spinnin karkako tulee. No ei ihan. Almost. Vähän tämmöstä high rollia, ainakin meikäläiselle. Eihän tämä nyt tietenkään mitään ihan mahdottoman high rollia ole, mutta kumminkin kopastaan. Nyt sieltä pinkit tuplana, niin nams, nams, nams. Ja slurpsis päälle. Kyllä. Siellä onkin pihalla nyt semmonen vähän sateinen päivä, mutta syssyä kohdehan tässä ollaan kyllä meneillään. Että kyllä se kesä alkaa ruveta olemaan jo vähän niin sanotusti ehtoopuolella ehkäpä. Ehkäpä. Ja sitten meinasin, että näistä olisi pikkukeltaista tullut, niin siitä olisi ehkä jotain hyötyä ollut. Kenties. Kyllähän se tietenkin, jos miettii, että tälläkin betsillä luikahtaisi tuplapinkit, niin kaivat toi tuhoaminen. Hyvä. Olisiko tässä nyt millekään järkevälle sinisiä näistä? Siniset olisi voinut tulla tietenkin, niin siitä olisi ehkä jotakin hyötyä ollut. Niin, tuplapinkit tälläkin betsillä, niin kyllähän se maistuu. Siniset kun olisi vaihtanut, niin se olisi saattanut ehkä tulla siniset. Maybe. Mäby. On muuten hyvä toi pikkukeltaista. Ei hyvä toi. Milloinko se nyt sen näytti? Hetkinen. Oliko se toissa päivänä? Tai iltana? Jopa ei ruonan suun sen dokumentin. Oliko se Jope itse? Tai on kai tämä kyseinen dokkari ymmärtääkseni näytetty jo aikaisemminkin, mutta itse en ole kylläkään katsonut. Mutta nyt katsoin sitten, niin hyvä oli. Erittäin hyvä dokkari. Mutta joo, minäpä kuulkaas pyörittelen tässä, ja jos tässä nyt jotakin alkaa semmoista mukavaa ilmaan tummaan, niin pääsette kyllä mukaan völjyyn niin sanotusti. Niin, ja sittenhän mulla oli vähän tossa niinku semmoista mietteen tynkää myöskin tonne nyrkkeilyn suuntaan. Hyvä. Ai, nyt on mahtava. No tulee sieltä yhdet lisää tai kahdet lisää. Oi. Todella tärkeä. Niin, tonne nyrkkeilyn suuntaan. Mitäpä olette mieltä tästä Heleniuksen positiivisesta näytteestä, doping-hommelista? Jotenkin mä kyllä kuvittelisin, että ei se roppe ainakaan tarkoituksella,
siinä on joku semmoinen niin kuin ehkäpä, että hän on käyttänyt jotain lisäravinnetta tai allergialla. Vähän hurjallahan se kuulostaa, mutta en tiedä. No, eipähän sitä tiedä. Se voi olla, että hän onkin käyttänyt. Nyt on hyvä tuubi tulla ylhäällä. Luhari, ei kun muutos. Ja ei saada tuplamuutosta. Ei. Hyi! Miksi sinä aina tällä lailla kiusaat? Täältä puuttuu. Täältä vasemmasta kulmasta puuttuu. Tässä on 1-0. Siinä täällä 1-5. Olisi paljon mukavampi tämä lukema tuossa keskellä. No. Back to the start. Almost. Niin. Mut jotenkin mä en kyllä Heleniuksesta semmoista usko, että hän niinku ihan tarkoituksella olisi nyt jotakin ihme doping-hommeleita käytellyt. Mutta eihän sitä tiedä. Se selviää varmaankin tässä jossain kohtaa. Siihen olisi nyt tarvinnut kyllä vähän lisää pinkeroista. No, saattaa olla, että sieltä vielä luikahtaakin pinkit. Eihän sitä tiedä muuta kuin kokeilemalla. Laitetaanhan lisää kierroksia koneeseen ja minä sillä väliin, kuulkaapas tässä, virittelen tämän kitaran. Tuli mieleen, että tässähän joku kerta ainakin taisi sillä lailla käydä, että kun ruvettiin kuuntelemaan meikäläisen kitarointia, niin karkakin meni aivan sekaisin. Mutta tää täytyy nyt eka virittää pienoinen hetkoinen. Mun kännykässä tommonen erittäin kätevä sovellus, millä on helppo viritellä. Noni, kattokaa! Äkkiä, ottakaa! Vali. Ei tullu vali. Tämä on sitä aitoa tubettamista, ei leikata poikkea mitään. Otetaan kitaran virittämisetkin mukaan. Ja tämä on se nailonkielinen skittar. No, kopastaanpas. Are you ready? Gargantua. Pitäisköhän mun laittaa toi tämä kiinni. Ja toi ei oo sen takia nyt päällä, että täällä olisi kuuma, vaan sen takia, että kävin tuossa suihkussa, niin aina lähtee se ylimääräinen kosteus veke. Oh.
Tiedätkö katsoa välillä karkkaa? Se siitä. Entäpä sitten? Mikä se olisi sitten? Heti alkaa vaikutukset tehoamaan. Jep, jep, jep. Ei saa ihan tupla muutosta. No saatiin sieltä vielä toi, mutta ei tää, ei vaan. Joo. Ui, rähmä. Niin, jäi kesken tämä. Tosta noin. Meiltä loppu spinnit kesken. Hei! No, eiköhän tämä kitarointi ole tässä näin. Semmosta pientä luikkauttelua. Sillä lailla. Eiköhän sitä nyt ruveta keskittymään tähän pelihommeleihin. Pelihommeleille. Laitetaan vasta tuosta noin. Ja. Näitten spinneroisten jälkeen pitäisköhän kokeilla jotain muutakin vai painetaanko loppuun saakka? Krakantunia. Krakantunia. Eiköhän se ole sama piste tähän näin. Mulla on vähän semmonen pienoinen on kyllä, tiedättekö, fiilis, että sieltä saattaisi jotakin vähän suurempaakin luikahtaa kuin toi 40 voitto. No. Joo, pelataan vaan tähän. Tähän näin, pistetäänpäs noin, niin vähän action jacksonia tähän touhuun. Mukava tuolla kitarallakin kyllä on rimputella noin niin kuin omaksi iloksi. Ja kyllähän sitä kun vaan jaksaa rämpytellä, niin jonkunlaisia soundeja sieltä saa kyllä kuuluviinkin. Ja väärinpäin on nämä efektit. Nyt ensin olisi pitänyt tulla muutos ja sitten vasta tuhoaminen. Mut mennään nyt tällä kertaa näin. Ihme, että vielä tuli toi muutos. Eikä minnekään. On kyllä hyvä toi
ilmastointilaite, kun siinä on toi kosteuden poisto niin kuin erikseen. Niin todella hyvä. Se ei kyllä johtanut minnekään. Nyt vaillivilto, niin siitä olisi jotakin hyötyä, koska on tulossa luhari. No ei sitten, ei sitten. Ja tämä on kolmonen, hujaa. Vitonen, mutta ei sitten riitä kerta kaikkiaan minnekään. No. No, no, no. Söin tuossa muuten jokunen tovi takaperin, niin semmoista kevyesti smoukattua, savustettua kalkkuna hässäkkä systeemiä oli aika herkullista. Siihen vähän ranskalaisia. Toi ei kyllä hyödytä mitään, kun se on tuolla nurkassa. Ei kerta kaikkiaan mitään. Siihen tosissaan sitten vähän rannareita ja hyvää salaattia myöskin. Mä en tiedä, että no, ei varmaan hyvinkään moni halua, mutta ymmärtääkseni siellä nyt jotkut ainakin, tai joku ainakin haluaisi vähän VR-juttujakin. Niin minähän nyt tietenkin voisin tossa vaikka katsella ensi viikolla vähän noita VR-systeemeitä sitten myöskin jollekin videolle pikkupätkää, jos sille tuntuu pi. Kyllähän se vain onnistuu. Kyllä me kuulkaas kaivetaan nyt ne pinkit sieltä, oli mikä oli. Se on niinku pinkit tulee. Siitä lähtee puildaamaan pinkkejä. Melkein. Hyi, kun pinkkejä oli siellä. Ehkäpä karka kuuli toiveeni. Sillä kun on tuolla taustalla pikku keltaista hehkuu oikein mukavana, niin silloin tähän keskelle kunnon tötterö vaakatasossa. Koko ruudun tämän mittainen semmonen zzzz tohon noin, niin silloin lähtee puildaamaan. Ja pinkkejä olisi vaikka muille jakaa. Jumaleissön. No niin. Ja tuhoaminen. No. Välillä näihin menee aina ja sitten välillä sieltä saattaa tulla vähän enemmältikin. Näinhän ne hommat toimii ja menee. Siitä niin. Ujaa. Ei. Ja ei konnektaa. Ei.
tällä kertaa kuulkaas näin. Kiitoksia kaikille. Tulihan sieltä yksi big win. Yksi big win kuitenkin. Sehän rimmaa. Hei, erittäin mukavaa lauantain jatkoa, viikonloppua. Katsotaan ensi viikolla vaikkapa sitten, jos jonkunlaista pätkää luikahtelee. Elää rupee nyt virittelemään yhtään mitään. Joopa joo. Joopa joo. Noniin, nyt tähän näin. Kiitti kaikille, mukavaa viikonloppua. Katsellaan ensi viikolla sitten. Morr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 r